tässä kun tulee meidän koulun lähelle, niin alkaa tuuli puhaltaa. Että tässä on ideaalisessa paikassa nämä viinitarhat. Kuten tiedätte, niin liian kuumissa olosuhteissa ei viini kasva ja tietysti on myös tuulipölytteinen. Joten viinitarhathan sijaitsee yleensä tämmöisillä rinteillä, missä saa sitten vähän semmoista raitista ilmaa. Ei tietysti mitään jäätäviä myrskyjä saa olla. Et sit taas vuoristoisella alueella vuoret suojelee niiltä, mutta tää on tämmöstä kukkulaista, tää Fruskakoran vuori. Ja kun tietysti tässä näyttää ihan älyttömän pieneltä, koska mä oon melkein huipulla itse tai täällä niinku toisella kukkulalla tässä, niin tätä ei joku puolisen kilometriä korkea. Tää on ideaalista viiniviljelyaluetta ja tää mun oppilaitos on toimii Novi Sadin yliopiston maataloustieteellisen laitoksen alla. Eli täällä on enologian viiniviljelykoulutusta annetaan. Tää meidän viinitentin pitäjäopettaja, niin hän työskentelee itse siellä Novi Sadin yliopistossa ja on viiniviljelijäkoulutukseltaan ja viljelijäkin itse. Eli tää on nämä, mitkä näkyy täällä aitojen takana, nämä viljelykset, niin ne on siis näitä yliopiston tavallaan koeviljelmiä, voisi sanoa. Kyllä noi tekee ihan pullottaa myyntiinkin viiniä, jonka nimi on Dekaani. Sitä ei täällä ole myynnissä. Mä en huomannut edes kysyä, mistä sitä saa, mutta tällainen. Ja tänään on ensin taas tuossa oppitunteja ja sitten me mennään konkreettisesti tutustumaan vähän noihin viljelmiinkin, mutta tällainen kävelyn jälkeen on hyvä päästä hetkeksi ilmastoituun luokkahuoneeseen. Täällä on kello on siis aamulla 9 maissa, niin täällä on jo lämpötila taisi olla 34 astetta, kun mä lähden. Et tulee taas aika lämpöinen päivä. Mutta tämmöstä huomenna mä teen sitten sommelier-kokeen ilmeisesti jo. Ja maanantaina on sitten isompi testi. Mä oon yksin siinä kokeessa. Mun 2 opiskelukaveria on jo sommelierei koulutukseltaan. Ciao ciao! I'm good and you? Oh, it's very hot. Yeah, it's gonna be hot. I was just talking to my video that it's gonna be really hot today. It was already like, yeah. This is crazy, really.